Morjens! Kiinnostaisiko sinua aito, avoin, aktiivinen, aistillinen, antelias, elegantti, huumorintajuinen, keskustelutaitoinen, luotettava nautiskelija, ryhdikäs, sensuelli, tantraseksin suuri kannattaja ja kuluttaja, täyteläinen, ulospäin suuntautunut, vapaa, vahva, vitaali ja seksuaalisesti erittäin aktiivinen, harvinaisen hyvin varustettu, espoolaistunut bemari palomies. Olen eronnut 4 vuotta sitten, enkä välttämättä vielä halua parisuudetta, mutta olisi kiva löytää avoin ja seksuaalinen nainen, jonka kanssa voisi tapailla kaikenlaisen mukavan yhdessäolon merkeissä. Miltä kuulostaa?